sakottaa. Karanteeni on nyt ainut, mitä tehtävissä on. Nousee kuume, se on kuin huume, hallusinaation. Koronavirus, plus ja miinus, ovat puolet sen. Hyvän ja pahan, turhaksi rahan, se tekee vaieten. Ei terveyttä voi ostaa, turha vihata ja kostaa. Se ei lie kenenkään syy. Jos korona jyllää, se uusiksi myllää arvomaailman. Siinäpä hyvä, kulta jyvä, lienee koronan. Nyt perumaan joudutaan tapahtumia. Ois ihmisiä niissä kuin tupajumia. On karanteeni ainut, mitä tehtävissä on. Nousee kuume, se on kuin huume, hallusinaation. Koronavirus plus ja miinus ovat puolet sen. Hyvän ja pahan, turhaksi rahan, se tekee vaieten. Ei terveyttä voi ostaa, turha vihata ja kostaa. Se ei lie kenenkään syy. Jos korona jyllää, se uusiksi myllää